tulevaisuus on tosi valoisa ja mielenkiintoinen, että tietysti perhe ja lapset, se on niinku elämän suola, mutta sitten myöskin tämä niinku uusi terve elämä, niin se on myös semmoinen, mikä tuntuu, että se avaa kaikki mahdollisuudet. Että en tiedä vielä, mikä se tosiaan se tulevaisuus on, mutta tuskin semmoisen samaa oravan pyörää hyppään enää kyytiin. Mulla on unelmissa, että tulee voimaan hyvin ja pysyy hyvässä kunnossa ja että on hyviä ihmissuhteita ja sellaista. Mun unelmina on tällä hetkellä tosiaan muun muassa päästä nyt töihin tietysti. Vähän tämmöinen perusunelma, mutta kuitenkin tärkeä. Perheen hankkiminen on tosiaan mulle tärkeää. Pysyä terveenä, totta kai. Eli aika tällaisia perusjuttuja. Mun unelma on se, että mä pystyn juoksemaan sen maratonin siellä New Yorkissa ja mä uskon siihen, että se tapahtuu. Kyllä mä toivon, että tulisi semmoinen semmoinen intokipinä vielä tuohon itteensä tsemppaamiseen ja panostamiseen, että rupeisi nyt oikeasti liikkuu ja syö viimeisen päälle hyvin ja tiedätkö tällaista, että sä saisit kaikki vähän parempaa terveyden puolesta. Mutta kyllä mulla terveys on kuitenkin tällä hetkellä täysin etusijalla. Näin tällä kertaa. Kyllä.